Yön hiljaisuudessa, kun maailma nukkui, monet ihmiset kokivat jotain, joka muuttaisi heidän elämänsä ikuisesti. Äkillinen kipu, varjo, ja monet löysivät itsensä toisesta ulottuvuudesta. Heidän ympärillään oli valoa, ja he tunsivat olonsa turvalliseksi. Älkää pelätkö, kuiskasi ääni. Se oli Jeesus Kristus. Minä olen tie, totuus ja elämä. He kaikki muistivat ne hetket, jolloin he olivat uskoneet Jeesukseen ja löytäneet toivoa. Pimeydessä he olivat löytäneet valon. Ei ole vielä aika, Jeesus sanoi. Mene takaisin ja kerro tarinasi. Kuolema ei ole loppu, vaan uuden elämän alku. He avasivat silmänsä ja tiesivät, että usko Jeesukseen kantaisi heidät kaiken läpi. Kuolema ei ole loppu, vaan siirtymä ikuisuuteen jaa tämä viesti. Kuolema ei ole loppu.